ammattimainen crossitiimi niin tarvii tietenkin tämmöisen rekan, että tota, niin nää, tää löytyy mun oikeastaan vanhasta tiimistä, eli BMW:ltä, ja tota, niin nää, tää on erittäin hyvä laite vielä, tota, niin tällä me pistetään täysillä menemään, ja tota, niin sinne, siellä on petejä, on 5 ihmisille plus rekkakuskille, ja kaikki tarvittava, täys keittiö tietty, ja sillä saadaan hospitality hoidettua, ja workshopi, eli pajaosasto, niin se on todella tota, niin täysin varusteltu. Ja sitten nopeampaan liikkumiseen niin on tota, niin 2 tämmöistä pakettiautoa, ja sinne toiseen niistä niin tehdään ihan täys varustelu sitten niin lähinnä niin kuin iskuvaimeni hommia varten, ja toinen on enemmänkin sitten niin kuin muutama pyörän kuljetukseen, ja sitten että tää liikkuu tää meidän paletti mukavasti ympäri Eurooppaa. Nyt pääsee keskittyä aika paljon paremmin alusta asti tähän hommaan, ja sitten kaikki sellainen vähän niin kuin ylimääräinen säätäminen jää pois siitä, että ei tarvii miettiä sitä, että missä ollaan yötä ja mistä saadaan varaosia ja tälleen, vaan kaikki on periaatteessa, muut miettii sen meidän puolesta ja meidän ei tarvii keskittyä siihen itse harjoittelemaan. Niin se tässä on ehkä se kaikista paras puoli urheilijalle tässä meidän uudessa tiimissä.